No niin, jokohan se sen verran olisi sitten latautunut tämmöisellä. Täällä on vielä johdot kesken. Sekin on tiellä, saatana. Niin, seinään pitäisi porata yksi reikä. Kakkosnopeudella. Pitäisi olla se rajoitin tässä vielä lisävarasteilla. Mitäs tässä käy? Täällä on huonekorkeus 260. Toista vähän alaspäin. Jokohan se meni. Tuossa pitäisi olla imuri. Eipä siellä paljon tarvinnut tuohon seinään. Sitten niin. Ja homma jatkuu. Laitetaan vasara. Tähän ei oo saatana kun seinä pahvia saatana. Menis naapurin puolelle vasarallakin kuvaa tarpeen saksas. Vittu vedellä, Jannelle terveisiä. Joo. Se meni kuin vanhaa ihmisiä. Nyt kun mä laitaisin vielä ruuvia, ruuvaja vaikka kuka helvetistä. Juuri se oikea. Missä se mun pakki nyt on? Mihinkä mä sen nostin? Se on täällä työkallion alla. Aikasmoinen skruuvi. Voi jumalauta. Lähden sitten tätä vähän. Tulee tohon kohtaan. Se ei kauhean painava ole. Tuo on ihan hyvä. Nyt seuraa yllätys. Ihme täällä pyörii kaiken maailman. Marko Repaali sinne terveisiä. Vihdoin se tulee seinälle. Sinä olet varmasti kuumeisesti odottanut tätä tilannetta. Nyt oli se mahdollisuus. Juuri nyt on se oikea. Sitten kun mä saan sisältä vielä sillä lailla, että mä rikon. Tässä onkin taiteen laite. Noin, se on siis siinä. On se nätti. On se nätti. Hiljentäkää me hetkeksi. Ei mitään, mitä sitten tekisi?